No niin, mennäänkö? No niin. Veikko on kovasti noissa hommia. Joo. Mennään. Mennään. Onko valo päällä sillä toisella puolella? Nyt saa Jaha, mitä Veikko? Kohta otetaan sulle irti tuolta osia. Niin. No täältä vehkehestä. Voiko tämä laittaa pienempään loovahan? Oliko tää edes eri väristä tää maa? Onhan tää aivan eri väristä. Työhön kelpaamattomia varaosia. Aha! Laita saa lattialle käsiään. No laitanko niin puhas lattia, että en oo kuuna päivänä nähnyt. Se pitää korjata heti, kato. Tuonnekin voi paikata vähän. Niin voi. Oho, olipa vähän kovaa tää. No. Kuulostaa hyvältä. Noin, kukaan ei huomaa. Ei. Se onko hyvä, kun nämä putsataan maalauksen jälkeen on pensselit. Voi käyttää toisenkin kerran. Mä kokeilen tästä luulääterit yhdet kätteen. Siis mä ajattelin, että 9 on sopiva, mutta nää on, Oli ysit silloin. nää on aivan liian pienet. Ei, täällä on kyllä. Pitääkö se tehdä semmonen aikajana, niin kuin tuolla, Kyllä, aika ikkuna. aina tuolla rakennustyömaalla on semmonen koko seinän mittainen semmonen. Tehdään semmonen, joo. Kyllä vähintään yhtä iso projekti. Joku kerros. Onko nämä tässä näin vai missä näitä paikkaa? Ja olla, että saa nätisti Onko- pukata roskiksi tavalla. Mä olisin tämän vienyt ekoroskille, mutta tätä ei ollut mahdottomuus tulla silloin. Mä vihdoin pitää vetää tuossa lattiaa pitkin. Vedä pois se! Onko sä Peter Griffin? Oo. Opin käyttämään tarraa. Sitten mä ajattelin, että mä opin käyttää rukkiakin, ne osti itselle rukia. Nyt mä oon jumissa. Mä en osaa ajaa rukilla. Ei kerta kaikkia. Et sä oo. Pitäis Svenfeldtkin olla täällä. Joo, sehän osaa. Kato nyt. Mutta kyllä se kääntyy jonkun verran. Tuossa ei oo tällä kukaan seissyt niin 5 vuoteen. Mitä sä oot nyt? Sillä on Lindelle paikka siihen. Ei tuu. Mä voisin piirtää jonkun kivaa hieroglyyfiin tuohon. Fallos-symboliin. Mesopotamia. Joku semmonen. Nuolenpääkirjoitusta. Mitä tässä on niinku tekeillä? Katsotaan maalin kuivumista. Kokeillaan pilata lattia. Kemiallisella reaktiolla. Erektio. Tää ei pitäisi olla mahdollista, mutta kuulemma No minkä verran siisti tää on tää paja? asia. Mä sulatan vähän sitä maalia, niin se kulkee paremmin. Paksunlaisesti tullut. Kyllä ne on joku muu laittanut kuin tehaskin. Ei oo. Meidän niissä. Lähti. Oliko minä tuumasi, eikö puolen tuuman sarjaa? Hylsyjä. Niin, siis Vai mitä? On. En ymmärrä. puolen tuuman hylsysarja. Seinäsä. Jag pratar här med Messenger med Komppis. min kompis. Haha, hur bråttom? Frågar Morten Stångberg. SM1 to-do-listalla. Mikä laji? Mikä laji? Mikä laji? Korkeushyppy. Mulla on tämmönen kato varsin, mutta se ei auta, kun se ei ole hylsy. Laitan nämä. Tänne. Ja tämä. Eh, Me eletään niin kovia aikoja. saat aakkoset. Okei. Niin sulla ei oo taaskaan tupakki. Ei. No Harmittaa. en mä ikinä tuu hallille niin vuorokaueksi. Tai harvemmin.
No mitä nyt edetään? Mä oon aivan pihalla. Tuleeko tää irti? No ei kai se mihinkään vielä. Ai! Jäi sormi väliin. En mene huomenna töihin. Mä voin jäädä ihan sympatian vuoksi pois töistä. Sitten tässä vaan pätkytellä näitä auki kaikkia. Ja piestä ja hakata ja... No jonkun verran tukivarsi. Aivan liikaa. On. 123 kois, niin se olisi... Ja kaikki on... Siellä oli 11. 18 sattuu ainakin. Mä tuun. Hei. Ota kiinni, mä repäisen. 1, 2. Sitähän sä olit vailla. Ota nuo. Puolen tumman hylsysarja. Se. Ihan kiva. Sen takia se on vielä tallessa, kun Teemu on jo tiennyt tuosta. Kaikki tallessa. Pitääkö vielä saman tien oskuriautolla? Voi että... Nyt alkaa olla semmonen lykättävä pöytä. Pitää olla. Tiedätkö, Joo, näin joo. korkea. Ei tarvitse olla mikään valtava. Ei, IKH:lta saa semmoisen. Mutta voihan se olla tuossakin. Esimerkiksi. Mun mielestä voit paiskua kaikki lattia. No täällä on. Aloitettu. Aloitettu. Nyt iso moska. Ergonominen ja mukaan. Matti ja moska. Kato kyllä. 18 passaa mihinkin. Ei. No ei. Ventu Velarus. Ursus. Tuo pitää ottaa tuolta kiinni. Niin no ei meillä ala saa mihin nuo säädäkki. Meillä pitää kaikki tehdä uusiksi. Tosi jääjä. Täällä ihmiset kysyy, että mitä te värkkäätte. Remonttia. Mitä remonttia? Alusta remontti. Onko näillä muuten merkitystä lämpötilasta? Meillä kovemmilla. Ei, ne ei oo Topin työkaluja. Joo. Teemu on joutunut viemään sen hirvityksen pois täältä hallilta. Ei se mene niinku yksi yhteen Milwaukeen kanssa kyllä. Ei se aivan mene. Onko taitaa aika katsojillekin hyvä nuo valot, kun on tuolla alhaalla, niin näkyy mitä te teette. Joo. Toissijainen juttu. Sanotaanko, että Laitettiin tuonne alaskin tuommoiset valot. kestää päivänvalo. Tai en mä sitä tiedä, mutta ainakin tuon teko. Olisiko meillä voisi olla joku paha... Tää on niin kova työtahti, ettei kerkeäisi jutella mitään. Älä. Hypäistään. Mä menen laittaa sorvia jo käyntiin. Mä tekee näitä puslia tänne. Tää saa 10 eurolla, mutta aina se mieluummin tekee itse. Kyllä ne tilataan jostain. Joo, jos joku kertoisi mistä. Ehtikää netistä. Ehtikää netistä, tehkää se. Mitä niitten pitää ehtiä? Varaosanumero Eikö tämä ole Supran taka-akseli vai se on Aarre? MK4. MK4 Supran puhuu. Kaikki. Kaikki. Taka-akseli. Taka-akseli. Tilakkaa ja maksakaa. meillä ei ole rahaa. Tai ostakaa jotain. Ja mieluummin voi olla näitä säädettäviä varsiakin, kato kun nämä näitä hitsattuja tehtyjä. Teemu Petlora. When date Belarus. Very nice. Very nice date. Yes. Oho. Kalle oli jo valmis. Et sä valmis ole. Oho. Sä etit tuon paikallessa. Se on ihan, ei ollut puhe miten pureita. Ei. Timmi olo se puslattaa. On kuvitellaan. Yleensä ne ei aivan nuin pyörin.
Semmonen rullapöytä pitää kyllä hommaa. Kyllä. Joo. Mitä mietit? Eikö se 19? Et sä sitä enää saa. Anna tän patti, anna tuon varsin. Eikö se oo siellä? Näytä. Se ei tule nyt kato vanteita. Nyt se pitää päntätä melko moskasesti. Niin kuin Kalle näytti aikaisemmin. Hakee itselleen isomman moska. En epäile. Se on... Ei saa tarpeeksi voimaa siinä. Sillä sä et kyllä mitään muuta kuin hajota sitä. Et lyö sillä. No en oo vielä tähän päivään mennessä tarvinnut tuon kokoista No leikkaa. mutta ei ollut pienempää. Mutta aika hyvin sä kyllä osuit. Älä mitään. Voittaja. Voittajafiilis. Mä kahton täältä mitä sä teet. Niin on se katsoo. Ei. Ei sitä. Ei perse. Jaa. Pojat miettii täällä, että saako jarrusatulla roikuttaa noin. Saa. Jaa. Oi. Meidän lähtee. Onneksi ei lähtenyt. No eikä tämähän on joku rutannut täältä, joku ajanut tämän johonkin. Pahki. Pahki. Oli heti niin kehevelilujas. Raajon lujas. Hän sanoi, että et jaksa. Se menee poikki. Jää tuosta pöydästä kiinni. Mä voin tästä pitää. Mutta laittaa sen takaisin tuonne autoon. Ja... Niin jo. Vähän tuntuu olevan. On myös kiinni. Kalle, voittaja. Mulla on kaikki pöydällä. Irralla on kaikki. Mä en tarvinnut kympin lekaa sillä Eikö se erolla. lähtille pikkusella? Tuo oli sama, mikä mullakin oli aivan saakelilujalla. Jännemmin mä sen tässä otan irti. Älä mitään. 9-8 vuosi mä olin rasvat ja kaikki siellä. Semmoset vaisväpit siellä. Oliko hitsille säädettävät? Joo. Onko se sama heittää autohuollolle nuo, niin ne vaihtaa laakerit. Niin on. Ne perässä vaihtaa. Ja tulee takuu. Niin se usselevi. Pitääkö merkata, että kumpi on oikea, kumpi on vasen? Tuleeko niihin eri laakerit? Ei muuten, mutta kun ruvetaan laittaa paikalle, niin melkein kaikki on paikalla, niin pyöriikin renkaat väärään suuntaan. Tämäkin on ottanut pikkusen saattaa olla, että on ottanut vähän vastannut johonkin. Ei oo enää ihan, sanotaanko, kalibeeris. Verran mutkalla. Eikö nää tämmösiä ihan liikkeestä, kun sä haet hyllystä? Niin. Oh. Vaisväpit. Uudet Viseväpit. lisäväpit. No itse asiassa nämä löytyy kaikki tämmöiset. Lisää ostoskori. Pitääkö kysyä? No se oli se eestipoiki. Joku se oli, mä en muista. Mä laitoin sille Ardo Kaldalle sillä viestiä. Sitten oliko mitään niin hajosta ja muuta, että syyllisiä hakemaan? Siis, Tuo pitää kempata johon. se on hieno. Mersun tähti. Se niin, Mitä tuolla tehdään? sillä laitetaan turvakaaret. Minkälaisia muttereita otetaan? Tehdään kaasupoliin tästä. Saako kysyä, että mitä Et saa. Ei. Me pois. Hei, nämä on näitä McLarenin salaisuuksia. Ei oo. Nää on teidän paskoja tuntuja. Toteutettu. Jotka ei suurella todennäköisesti edes toteudu. Eikä mitään McLarenin salaisuuksia. No niin, nyt mä oon sotkenut. Oliko se niin, että tällä Mortenilla olisi ollut hyvä setti tonne eteen? No joo, sillähän on
Ei se mikään Morteni ole. Morten. Morten Stongberg. Stongberg Morten. Mä luulen, että se on joku sukunimi. Tuon niminen etunimi. Niin ja sitten se on koko ajan sanonut sitä Saksenbergiksi. Joo. Pääriksi. Pär Saksenberg. Se on aivan eri. Sillä lukee autossa Saksenberg. Niin. Jaha. Saksenberg. Joo, Saksenbergillähän on CLK. Saksenbergin päärillä. Ota tästä sitten selvä. Kyllä. No se on se ruottalainen. Jolla on se CLK. Niin. Pörje. Pörje. Saksenbergin pörje. Niin mitä siitä? Siltä tulee kaikki etukeulaosat. Se ei niinku oo sillä lailla mitään... Oon mä vähän vihjettä antanut sille, mutta se ei ite niinku varsinaisesti vielä tiedä, mutta se saa kyllä tietää. Joo. Hyvä. Että ensi kertaan. Hyvästi. Hyvästi. Lopeta. Niin onko mitään muita vaihtoehtoja? Tuuman tarkkuus. Voiko olla tarkempaa? Ei, mä mietin, että onko se puukiilo. Husovarnalla päästelee kiiloja Joo. kuivasta koivusta. Joo. Saa se olla mätä. Saa se on. Istuu paremmin on. Mitä täällä on? Mikä tää on? Täällä on kärpäsieni kasvaa. Tuli asbestia vaan. Asbesti. Joo, huomennahan tulee timanttipurkku käymään, niin se tekee asbestikartoituksen tälle autolle.